Onko sitä vähän tökön näköinen, jos se vetää? Kun mä haluan siihen pikkusen vähän taittaa, niin se on siistä vaan. Mulla tulo katto vastaan tää. Niin, toisella tulo ja toisella ei. Niin se ei joudu kumartua. Niskat vääränä täällä olla päivästä toiseen. Tulipa sitä loivaa. Siitä tuli nyt tosi loiva. Joo, ruvetaan tekemään tukia tuolle pakosarjalle. Mä aloitinkin sitä viimeksi, mutta se vähän jäi kesken, kun joutui tekemään kaikkia muutakin katsomaan poikien perähän vähän noissa hommista, mitä tehdään. Niin. Koitetaan ruveta sitä värkkäämään ja tällä videolla nyt tehdään sillä lailla, että ruvetaan purkaan tuota moottoria tosta noin, että ja sitten varmaan niin ja tällä videolla käydään kaalas, sellainen pari klippiä tai varmaan kaalas, käydään palkintokaalas radalle.comin kaala olisi, niin käydään sielläkin ja sitten niin eipä siinä sen ihmeempiä, että ruvetaan touhuamaan. No joo! Kuka tämän osaa mitata? Mitta kätheheijaa. Mitata täältä. Joo, se on 14 kääntyy. Elikkä se on tuossa noin ja 14 ja kääntyy. Elikkä se on tuossa noin suurin piirtein. Tämä on kyllä nyt tosi loiva tämä. Mun köketykseni. Menikö heti pielajan? Ei, mutta... Otas Ville tussi. Mikä on laitos? Jos tuohon laittaa pultin kannan vielä, niin... Mikä? Tuohon sillä... Tuohon. Noin tuohon ja sitten siihen hitsataan pultti. Kuka tuonne pystyy mitään hitsaamaan tuolla isoilla pillillä? Ei se mahdu sinne. Toi tuohon kiinni noin. Pääsenkö mä sen pysymään minä? Mä tuodaan toi tuohon. Miten meni ikkaroida? Mä annan pikkusen sähkölankaa tuohon, niin liimatahan se tuohon kiinni, niin saamme siitä sitten tehtyä. En mä muista sanoa, kun mä käyn viime videolla sitä, mutta aina kun toi ahari lämpee, mulla on tällainen käsitys, että jos joku haluaa olla oikeassa, niin kertokoon sitten johonkin kommenteissa, mutta käsitys on sellainen, että kun tämä lämpee, niin tää rupeaa vääntämään tuota aharita tonne lohkoon päin, niin otetaan se paino, ahtimen paino pois, tästä rasitus pois ja tehdään kannake tähän ja pieneen esijännytykseen tehdään, että jos lähtee, niin tämä pääsee elämään kuitenkin näin, että se ei ole kiinteästi, mutta niin saadaan ylimääräistä painoa pois, niin se ei rasita pakosarjaa niin paljon. Sellainen on plääni. Että tuentaa. Tuentaa. Kuinkas tätä nyt sitten ajetaan? Kemppiliimi. En oikein osaa vielä käyttää tätä laitosta. Mutta harjoitus tekee mestari. Nyt onko tämä... Joku on vetänyt tämän kiinni. Joku on ruuvannut tämän auki. Voi s***a, on vaan sakaus. Voi p***ele, kuka s***a?
Piip. Paljon piippiä tulee justiin kanssa mietin itsekseen, kun pääsi vähän sammakoon tässä uusi. Kuka tämän on? Open-luku, joku ei osannut lukia. Lukia tätä hommaa. Tämä onko tämä pullo tyhjä? Voi... Voi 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 voi. Voi ehveli. Voi ehna. Ei hitsin hitsi. Lapsiystävällistä. Vai kuka se päälle? Jumalauta. On tyhjä se puu. No guess. No weld. Ei ne muuta, mutta se oli ihan uusi pullo. Sillä on pari räkäsaumaa vedetty ja nyt se on tyhjä. Voi hyvä kädes. No. Jaa. No joo, meille tuli vähän yksi yllätyspaketti ja yksi tiedetty paketti tuli. Tämä tuli Lensu Power Shopilta Vantaalta ja tämä tuli kuljetusliike Amestransin Antali. Tai ei lähettäjä ollut se, mutta hän tilasi meille tällä ja se ja katsotaan mitä täällä on. Jani voi vaikka avata sitä pikkuhiljaa, niin täältä mitä täältä löytyykään. Täällä on tämmönen mölökkerö, miksi tätä voidaan sanoa. Elikkä joo. Tällainen tota niin keskuspölynimuri linja-auto. No ei vaitiskaan, kyllä tämä on oikeasti tämä tuulilasipuhallin. Kun meillähän silloin kun me linja-auto haettiin Tampereelta, niin puhallin lakkas pelaamasta, niin nyt me saatiin siihen uusi puhallin, niin saadaan pidettyä iso lasi auki, niin on helpompi ajaa. Kiitos tästä. Kiitämme. Pääsee sitten Saku. Saku on meidän raskaan koneen huoltaja, niin Saku pääsee sitten sitä asentamaan heti kun se tänne vaan joutaa. Töiden takia se on taas töissä. Kyllä ne työt haittaa vain harrastusta, kun minä ja Jani vaan täällä ollaan ja kaikki muut on töissä, niin... Me työttömät, no ei nyt sen. Niin, ei, mutta 2024 jos laittaa hakemukseen niin parikkomiehiä, niin hakemuksessa on, että katsotaan positiivisena työttömyys sitten. niin. Mutta täältä katsotaan, mitä Lensu toi meille. Lensu on meille lähettänyt tällaisia herkkuja. Katsotaan, niin. Mitä sieltä löytyy paketista. Täällä on aika paljon pakettia. On. Joulupukki vähän laittoi jälkitoimituksena. Joo, eli kiertokankia löytyy Lensu Power Shopin stanssauksella. Lensu on kaikki välykset hoonannut ja kaikki noihin mäntiihin, mitkä meille tulee, niin männäntapi kaikki on kuntoon laittanut. Ja muutenkin tasapainottanut kaikki osat, että täällä näkyy jyrsintäjälkiä, niin se on tasapainottanut kaikki ja numeroinut kaikki kiertokanget oikeaksi, joka on sitten männän mukaan oikeet. Ei tarvitse. Ja sitten löytyy, tää varmaan Kampiaksella laakerit, kangenlaakerit. Sitten on tiivistesarja. Näin vähän tulee tiivisteitä kutosen koneeseen, vaikka tuossa luku on elonen, niin se ei haittaa mitään. Mä kerron sitä myöhemmin sitten, minkä takia näin vähän tiivisteitä on. Mutta että päästään se alakerta kasaamaan. Tämä on siis alakerran tiivistesarja. Joo, eli täällä on nämä numeroidut männät. Toi on nyt se vitonen esimerkiksi. Tuossa on 81,46. On varmaan männän halkaa siellä. Eli sitten se on noin 81,5. Mä en ole mikään ammattilainen näissä metallihommissa, mutta uskoisin poraus suurin piirtein semmonen. Ja sitten tässä on uutta, tää on niinku uusi mallin mäntä ja tästä on poistettu öljyruiskujen kohdalta oleva halkeaman mahdollisuus. Mä en sitten tiedä tarkoittaako se noita. Noita sitten tuolla, mutta joka tapauksessa niin männän tappia on siirretty ylemmäs, niin tämä on parempi veivisuhde vertaa sitten noihin mitä visekoilla mulla on. Ja sitten tähän käy kangeksi. Tähän käy 144,8 millinen pituudelta se oleva H-profiilikanki.
tällainen lensun, onko se oikein päin? Oh. Lensun stanssauksella on sekin. Testataan tämmöstä ja toivotaan, että toimii. Ja on se aina mukava käpäillä uusia osia. Ota kiinni. Tee reijät siihen samalla nyt. Mitä me tehdään? Uudet laput tuonne perään, tehdään uusi putkiperä. Mä haluan vaihtaa erilaisen, niin tehdään uusi malli heti, kun keuruulaiset tuo mulle putken taivuttimen. Mä kyllä laitan ne hommiin sitten, kun ne tulee tänne, niin saa tehdä kyllä mulle sitten sen uuden perän, kun ne on opetellut sen niin hyväksi. Hyväksi, niin saa Tatu tehdä mulle uuden perän tuo. Mä vain kerron, minkälaisen mä haluan. Jotta ne on vähän niin kuin harjoitellut jo. Joo. Ne vähän niin kuin on nyt sen koneen käyttäjiä, niin mä katselen vain vierestä. Ja annan ohjeita, mutta jätetään toi varalle, että sitten kun vedetään seinähän, niin on sitten yksi putkiperä varalla, että se kuitenkin menee samaan liittymään, että saa vain pultit vaihtaa. Niin jää vara osiksi niin sanotusti. Oho! Oho, se tuli öljyä. Joo, menee rumpu käteen. No niin, karstaan, että se haetaan muutenkin uusi, niin ei sillä mitään väliä. Kanavat täälläkin aivan kauheasti kuraa. Sitten kun rupeaa volvat huohottamaan, niin tuollakin näkyy, niin se on puoliksi tukos tämä koko letku. Tämä on hyvin yleinen dinamoottorin ongelma, että sitten kun rupeaa tikut lentelemään, niin huohotin vaihto. Tällainen tilaus tehtiin ja tällainen saatiin hyvin nopealla toimitusajalla. Nopea kyllä ollut 3 tuntia. Tämä ei ole sponsoroitu maailmassa. Ei. Ei millään. Mä en meille sponsor. Häh? Kuka? Mä en Motonetti vai? Sami on meidän sponsori. Jaa, me laitetaan pieni takapuskuri tänne. Sami. Nimikirjo otetaan katsoa. Heittäkää kommenttia, arvokkaan muuta, kun pulttia on venttiilikopan kanne. Joo, kommenttia alas. Montako pulttia? Tänne, tänne. Pitää tässä hetken aikaa napsutella momenttiin, kun näitä rupeaa. Kyllä. Mihin se tussi on? Se oli. Mitä minä teen? Tästä nyt. Tästä tuota niin. Mitä minä teen? Rauhoitu nyt. Minä asioiden edellä. Ja mutta. Minä voin. Niin ei ole sillä lailla. Ei ole niin, ei, niin ei ole niin just tiisaa. Ette tiedä sormi sen väliin. Nitkuttaa vähän. Uusi moottoripukkikin alkaa olla jo. Vähän pukin näköinen. On kauan myös tällaiset takaa. Moottori onkin sitten edessä. On no, yhtäkkiä vai? Mutta sä tukkemaan. Niin. No. Täältä jäi nyt nokka kiinni just niin kumman syystä. Jää
pääsee tähän. Mitäs noi puutit on? Ensin se ei mennyt, mutta sitten sinne oli pakko. Jaa, se jää. Puhuit äskeisen huohotusongelmasta, niin tuossa on sen syy, minkä takia lentää tikut. Se on vähän tukossia kanavat. Se Volvo 150 tonnia suurin piirtein saa huoltaa. Aukaista öljypohjaa. Lujes. No, otas kiinni, nostetaan tuo palkus pois. Nostetaan tuo pois. Jaahas. Se ääni ei kuulu, mutta haluaisin kuulla, eli sitten ei ole loikka. Käytä vähän öljyä. Ja ainakin lohko saa mennä poikki nämä pultit. Pultit kuulemma. Toivotaan, että meille ei mene. Voit tarvita katsoa vähän rättiä, täällä on öljykatastrofen. Okei. Miksi kaikki on pois? Siinä buffin päälle. Man versus motor. Onko vanhat motori? Ei oo. Mitä minä en tehdä? Musta sä voit tehdä, ei se hyödytä se pahvi mitään. Voinko minä kerätä? Ne on tullut ja muutenkin varmaan mäkeä ei ole. Minä kerään näitä lämmin. Onko lujas? Ei, kun. On mun mies. Niin. On... Mies punnaa muuten vain ei mitään. Muuten... En mä punnaa, kun mä oon vaan niin vielä niin hoikkaa, että mä voin joudun mennä koko elämän painolla. Ei, Eemi, tuus pois sieltä alta, nyt ei tuki. Rikulla ei ole niin paljon elopainoa, mutta muilla asentajilla. Kaikilla muilla on pieni kaljalasi. Niin. Tää on nyt se mitä TikTokissa aina sanotaan, että skill is sue. Aika lujas, ei mikään kone ollut näin lujas vielä. Oliko? Piruutta se laitettu sulle vaan. No mun pitää katsoa, platin mun pitää oikeesti. Se oli. Näköjään se. Sieltä lähti niinku NATO-ohjus. Tähän on kannen nyt. Tää ottaa olla, kun tää kanta. Oho. Nyt kaikki. No tulipahan öljy pois. Tästä ottaa roppu auki. Tää virikseen valuttaa. Onks
pussi, mutta Sami on ennenkin kasannut Ikean pöytiä. Olen. Turhaa tässä herra kyykkyä jo valmiiksi. Mistä sitä ne ottaa niin? Laita tuolta, eikö tuosta saa? Noin. Olipa helppo yhtään kyttyriä. 5 minuuttia ja se oli purettu ja tuossa noin. Ainakin 5 minuuttia. On ainakin 4. 4 varmaan. Ui vitsi, niin joo. Ottakaas vähän fatia. Täältä varmaan tulee vielä öljyä aika paljon. Semmonen sitten seuraavaksi. Ups. Öljypohoja. Tästä vähän noita pois ja sitten öljypohoja. Kanget ja männät pihalle ja sitten katsotaan. Todellinen kunto. Ei täällä käy kuin muutamalla onneksi, vaan tuo öljypohja, niin ei siinä ole hirviä pahaa. Jos joku tarttoo öljyn laudutinta vai mikä tämä eri se on? Kai tämä on joku semmonen on. Täältä semmoisen saapi. Hei muuten, emänen autosta muuten vuotaa tämä samainen kapistus. Nyt saadaan katsoa, minkä monen tämä on. Ei ole kokemusta. Ei olekaan myynnissä. Hei, mä tiedän, mä täällä vanha mitään tee, mutta... Nai! Nai, nai! Nyt sitten me otamme muutaman. Ui, kato, täällä on tällainen muovi. Oljun suodatin jalka. Enempiä vähän pois öljyä, niin mukavampi ruuvata. Vähän antaa valua sen. Ei tätä kyllä joka vuosi vitti tehdä tätä koneenpurkua. On niin kauhean öljystä homma. Kerran 2 vuoteen vitti avata koneen. No joo, ruvetaan sitten. Männät poikkes ja kampiaksilla pois ja mitäs, mistä nyt tämän aloittaa? Tuolta löytyy pikkuruuveja. Saadaan imuputki irti. Ei pitäisi olla kyllä jumis ainakaan äänteen perusteella. Tämä on taas nyt öljyt lattialla, ei vissi. Vähän. On tämä nyt yhtä Jaakobin painia tällainen touhu, kun ei poka pysy. Mitäs Harja auttaa? Paksu. Vittuhan tää on öljylattia. Tää on öljylattia. Cut! Tuo on vain lähtee. Sutsatsaa joo. Kampi aksii laa. Sutsatsaa. Mikko Merkivi, olet työtön. Miksi? No, mihin se nyt on? Hei, mutta... Täytyy vähän valoa, kun ei tuu mitään. Nyt, mä ajattelin.
Miksei se oikein tule sieltä? Ei siis ei halunnut, mutta sitten sen oli taas pakko. No, lopuksi. Elikkä siinä on ykkönen. Number one. Number one bullshit. Joo, ongelmia tuottaa tällainen. Täällä on tällainen pieni kaulus. Niin se menee tuosta läpi, jos se pääsee tuonne sylinteriputken ohitte menemään näin, sä painat sen ohitte. Niin silloin ykkös männänrengas pääsee tulemaan pitkälle täältä dekkitasosta, niin ei se liiku enää mihinkään, se jämähtää sinne. En ole ikinä tällaistakään nähnyt. Hyi kauhee! Ja, mutta mä löysin tai tajusin näistä kiertokangista myös paremmankin puolen. Niin tämä on hieno keksintö. Nämä yleensä kiertokangis on sellaiset... mihin se on? Tällaiset ohojuuritapit tai ohojuurirenkaat, että pultti pääsee. Niin on tosi lujas ottaa irti, mutta näissä on tällaiset uritukset, niin nämä on mukava lähteä vain näin ja varmasti pysyy. Sitten seuraavaksi katsomme sylinteriputket, mihin kunnossa ne on. Pyörähdyttää ympäri. Oho. Onneksi täällä ei taas tuo öljyä ihan hirveesti. Mutta kun vain vähän. Mitenköhän musta tuntuu, että tämä ei ole kovin vanha lohko. Tai kovin paljon ajettu moottori. Toki puolivuot on aina ollut nuo lohkot on. Varsinkin jos on ollut öljyruiskulla varustettu, niin ne on ollut pitkäikäisiä. Kinokoneellakin paljon ajetahan, niin... Kinokoneellakin kun ajetahan paljon, niin niillä pääsee melkein vaikka 1 000 000. Mutta on täällä nyt jonkun verran kyllä ajettu, muuten tuli vain yhtäkkiä mieleen, että jos puuhotin kun on noin tukos, niin joko tämä on yli paljon ajettu ja tämä on huonattu just. Katsotaan toi... Tämä on vissi se... kerran kippo. Joo, niin mä väittäisin. Olavos on tällainen kehto. Kehtomalli, että ei ole pelkkiä pukkeja, vähän niinku tuossa kanneskin oli, että se niinku toimii tota niin koko niinku pukkina periaatteessa toimii tuota niin tää alumiiniklöntti. Tää on niinku sellainen niinku moottori on hyvin tuettu kyllä, ettei niinku sen puoleen ei oo mitään ongelmaa. Mut jos vinokoneeseen vertaa, niin pultteja on kolminkertainen määrä. Tää ruuvasta saa. Pitääkö pitää vähän? Melkein putos öljy fatihi. Ei, tuosta ei vittu vääntää. Siinä tasopintaa. Tasopintaa. Viimeksi kun tuo vinokone tai tuo tinakoneen kansi, mikä mulla tossa on ollut, niin silloin siinä oli joku vääntänyt kannen välistä vain tällainen. Siellä oli hieno kraaterit siinä. On ollut tosi ihme, että siinä olisi pysynyt öljyt silloin. Se oli valmis purkukansi. Tämmönen on Volvon öljypumppu.
Se on nätti, ei tarvitse mitään ylivoimaa sisälle ruveta klopaamaan, että se on tässä näin, niin tämä on niinku sellainen nätti laitos. Ihan ei viekään. No niin. Elikäs. Tämmönen systeemi. Täällä menee öljykanavat. Menee ja ruokkii sitten tuota niin. Ei kuinka se meneekään. Oho. Jotenkin täällä menee ne öljykanavat näin ja tossa näkyykin jälkiä. Jälkeen kun se öljy on mennyt ja se menee näihin reikiin ja sitten se syöttää niitä tänne kanavihin ja laakereille öljyä. Tämä näköjään se on ottanut vähän itteensä tämä yksi, mutta jos kaulassa on onneksi mitään. Tämä yksi laakeri näyttää olevan vähän. Siellä on käynyt joku naarmu tullut vain, ettei mitään vakavempaa. Muuten näyttää ihan hyvältä. Muuten näyttää ihan hyvältä, joo. Kyllä mennä uudet laakerit sinne laitetaan, ettei me nyt vitrinen iroja ruveta säästämään. Lyödään uudet laakerit sinne. Joo, kun tämäkin niin kuin tällainen Volvo-moottori, niin tänne ei tule tiivistettä ollenkaan, vaan tänne tuloo, mitä näkyykin tuossa, niin se on osaksi vähän niin kuin sellaista pientä liimaa. Niin tähän vedetään sellainen hieno kalvo vai liimaa päälle ja sitten se kasataan, että periaatteessa mitään peruspaperitiivisteet ei tule enää minkään muosia tällaiseen, vaan kaikki on niinku pelkät stefat on vain kampiaksi luotteen pääsi ja nokan pääsi ja muuten tämä kasataan liimalla koko venttiilikoppaa, öljypohja ja kaikkea myöden. Ei tarvi sitten tuota niin perustiivisteiden kanssa taistella, että se on aika simppeli ja niin poispäin, että näitä ei voi ikinä ruveta plaanaamaan ja suoristamaan, että sitten nämä laakerin välykset menee blörinäksi niin sanotusti. Niin sillä lailla pitää olla tosi varovainen, kun näiden kanssa purkaa tai näitä purkaa, ettei tuota niin tuu mitään jälkiä, kun sitten se vuotaa öljyä sieltä ja sä et oikein voi korjata sitä ainakaan kovin helposti. No niin, eli nyt olisi tuo lohko purettu ja tuota niin. Lohko purettu, niin tuo täällä tosiaan nämä huohotinreijät, mitkä täällä on, niin tuossa on niinku paluu. Oho, tää on vähän tarkentaa väärin. Paluu on tosa ja tuolta on niinku pääsee huohottamaan näin. Sitten kun on vaparin lohkoa, niin tätä ei ole ollenkaan periaatteessa, niin silloin tämä yksi on vain se, mistä huohotus niinku periaatteessa tulee. Ja toi paluukin on aika pieni, niin se on yksi syy, minkä takia nämä työntää läpitteen. Ja sitten tuota niin, mä katoin tää huohotuspönttö, kun tämä hajosi meille siinä irrotuksessa. Toi reikä olisi ok, mutta täällä, niin täällä on näin pieni reikä, tällainen bensalinjan kokoinen reikä, niin se on ainut, mistä tämä vähän niin kuin moottori periaatteessa hengittää. Niin se ei oikein, se ei ole tarpeeksi se. Niin sille täytyy köksiä sitten jossain kohtaa jotain, mutta sitten se kanavat tulee tämmöistä tunnelia pitkin tänne ja sitten kun tähän tulee öljypohja päälle, niin se öljypohjaskin jatkuu vielä se tunneli. Tunneli menemähän, että se on aika pitkä matka, tällainen pieni paluu, niin se vetää helposti tukkoon sitten ja vähän niin kuin tulee pulloefektiä sillä lailla, että kun tonkasta kaataa nopeaa ja se ei saa ilmaa sen esten, niin sitten se rupeaa vain pluppluttamaan. Niin tässä on vähän samanlaista systeemiä, mutta koitetaan keksiä niihin joku parannus. Ja nyt se on, moottori on valmis niin sillä lailla, että nyt viedään se perällä Juhalle Seinäjoelle ja se poraa tämän lohkon ja ylikokoon ja plaanaa ton yläpään sitten, niin saadaan ruveta rakentamaan sitä uutta moottoria. No joo, me lähdetään nyt tuonne Kaalahan ja sitten Kovin Kaalahan lähdettiin ja kiitos Houtsoselle Rinterin lainasta. Ja arvotahan se, mikä TikTokissa Aleksi laittoi sen lippiksen arvota touhun, niin arvotaan se nyt, niin Aleksi rupeaa puhelimasta yhtäkkiä siitä selaamahan.
Tää on hyvä tässä ajaa ja sitten tehdä tällaista. Vastaan tuli ja katsoa, että mitä ihmettä tää tapahtuu. Äsken oli ollut hyvin aikaa tehdä sitä keittiöpäivystä, mutta ei viittynyt liian helpolla mennä. Kuinka pitkällä? Se vaikka. Siitä. Se. Nyt. Kumpiko? No. Se on enemmän sen ylemmän nimen päällä. JJP. JJP Jokiniemi. Eikö? Siitä. Ja muuta kuin onneksi olkoon. Onnea voittajalle. Joo, lähetetään lippi, katsotaan tiedot ylhään viestillä ja tiedot ylhään ja lähetetään lippi sitten. Lippis sitten tuota niin postin kautta tulemaan. Ja tehdään semmonen juttu vielä, että Instagramiin, jos saa 1500 kuukauden sisään, en mä nyt vielä päivämäärää tiedä, mutta tehdään kuukauden sisään 1500 seuraajaa, niin sitten arvotaan kyyritys. Kiitos, jatketaan. Jee, jee. Ja Pro 2 vei 460 pisteellä. Volvo! Riku Markkola! Riku! Riku! Oot kunnon mies! Ei juoma sitä maljasta. Zero points alcohol. Kiitos. Menikö ne?